Tekoäly puhuttaa nyt tosi paljon, mutta mitä se tekoäly itse asiassa on? Nykypäivän tekoäly on tiettyyn ongelmaan tehty ratkaisu, joka pystyy oppimaan tekemistään päätöksistä saadun palautteen kautta. No minkä takia se puhuttaa tällä hetkellä niin paljon kuin se puhuttaa? Gartner on tehnyt tutkimuksen, että 3-5 vuoden päästä puolet päätöksistä tehdään jo tekoälyn avulla. Ja toisaalta johtava tekoälytutkija Andrew on todennut, että alle sekunnin päätökset voidaan jo nyt tai lähitulevaisuudessa automatisoida. Data on kaiken keskiössä. Ja liiketoiminta ympäristöä ymmärtämällä ja siitä kerättyä dataa analysoimalla voidaan löytää niitä syy-seuraussuhteita, joilla pystytään rakentamaan onnistunut tekoälyratkaisu.